Kylässä asui 2 veljeä. Heidän nimensä on Daniel ja James. Daniel oli vanhempi ja James nuorempi. Molemmat olivat upeita lääkäreitä, mutta James oli erityisen taitava työssään. Daniel oli myös hyvä, mutta hoiti vain ihmisiä, jotka tulivat hänen klinikalle. Hän hoiti Jamesia tarvittaessa ja teki myös kotikäyntejä hoitaakseen potilaita. Danielilla oli tapana varoittaa Jamesia, että jos potilaalle tapahtuisi jotain, hän saattaa suuttua. James vastasi aina, veli, tapahtuipa mitä tahansa, minun on täytettävä velvollisuuteni. Aion auttaa potilasta kaikin tavoin. Vaikka Daniel tiesi, että James oli hyvä ihminen, hänestä tuli silti hyvin vihainen. James oli hyvä ihminen, ja jos hänelle tapahtui jotain. Daniel rukoili usein Jumalaa ja sai vastauksia universumista tavalla tai toisella. James oli ihmisten persoona, joka palveli aina muita. Antoi ruokaa köyhille ja auttoi kaikkia hädässä olevia niin paljon kuin pystyi. Daniel sitä vastoin ei ollut yhtä palveleva, mutta oli hyvin uskollinen Jumalalle. Eräänä päivänä perhe tuli Jamesin taloon ja pyysi häntä tulemaan heidän kotiinsa auttamaan lastaan, joka oli kaatunut ja oli hyvin sairas. James ryntäsi heidän kotiinsa epäröimättä ja hoiti lasta. Tunnin kuluttua lapsi heräsi ja perhe oli hyvin onnellinen. Kukaan ei nukkunut koko yönä, joten James söi illallista heidän kotonaan. Kun hän palasi kotiin, hän kertoi Danielille, että hän oli jo syönyt. Daniel tuli hyvin vihaiseksi peläten, että jos jotain tapahtuisi Jamesille, se olisi vaikea tilanne hänelle. Lääkäreiden on oltava ennakoivia ja varovaisia. Mutta James ei ollut huolissaan, koska hän uskoi, että jokainen elää omaa elämäänsä. Daniel suostui, mutta vaati, että heidänkin oli oltava varovaisia. Muutamaan päivään Daniel ei puhunut Jamesille, koska hän oli järkyttynyt kurin puutteesta. Sitten eräänä päivänä tuli valtava rankkasade. Danielin katto romahti kokonaan, mutta Jamesin talo kärsi vain vähän. Hämmästynyt Daniel ihmetteli, miksi hänen talonsa tuhoutui, kun Jaakobin säästyi, vaikka he molemmat palvelivat Jumalaa. Muutaman päivän rukouksen jälkeen Daniel sai vastauksen luonnolta ja sanoi, että Jaakob oli hyvin palvelukeskeinen ja näki jokaisessa jumalallisen. Daniel sen sijaan näki jumalallisen vain siellä, missä hän rukoili. Viesti oli, että jokaisessa ympärillään olevassa ihmisessä täytyy nähdä jumalallinen. Daniel tunsi häpeää ja ymmärsi Jaakobin viisauden. Toivottavasti pidit tarinasta. Ole hyvä, tykkää, jaa ja tilaa.